Moi! Lean-työkaluja on aika lailla. Niitähän on vaikka arvovirtakartta, A3, Kanban-taulu, 5S ja niin poispäin. Mutta aloitetaan tämän vlogisarja kaikkein tärkeimmällä lean-työkalulla. Ja mikä se mahtaa olla? Sehän on tietysti taskupeili. Tai sitten tämmönen nykyaikana selfie-kamera. Peilin katsomisella tarkoitan sitä, että olenko minä valmis muuttumaan ja miten se näkyy konkreettisina tekoina. Useimmiten lean-hankkeessa kyse on muutoksesta ja ihmisten kanssa toimimisesta. Ja ilman kykyä muuttumiseen ei saada aikaa pysyvää muutosta aikaan. Ja näin ollen kaikki palaa ennalleen. Toinen hyvä vinkki lean-hankkeiden läpiviemisessä on se, että muistaa, että ihmisellä on 2 korvaa, 1 suu. Ja mennään niin sillä suhteella. Olisi kiva, jos viittisit laittaa mulle vaikka linkkarin kautta jotain ideoita, mistä lean-työkaluista sinä haluaisit seuraavaksi kuulla. Moido!